No niin, tässä missä miten alkukohdassa on pistetty yksi tyyppi. Ja mun täytyy olla rap-tyyppiä vastaan. Ainakin nyt tässä hetkessä. Rap-tyyppi on semmonen yksi tunnettu tyyppi, jonka niinku elämä ei vähän niinku... Katsokaa, muu täytyy olla vähän niinku parempi tyyppi. Joo. Niin, ja sen jälkeen, kun Levi kuvaa tätä Smithia, niin mun täytyy olla rap-tyyppiä vastaan. Ja jos menisin tuonne eteenpäin, niin sieltä löytyy semmoisia muita kohdetyyppejä. Esim. tuo. Tai tuo. Tai tuo. Niin, nyt alkaa kohde 1. Mun nimi on Muumitse Gamer, mä kuvaan tätä. Mun nimi on Muumitse Gamer, mutta lausta on Muumitse Gamer. Ja mulla on myös toinenkin kanava Leevi Martinmäki. Joo, me kuvataan tätä Smithia vähän niinku te laitetaan videona YouTubeen. No, toivottavasti kaikki katsoo sen ja nyt alkaa kohde 2. Hei, toi yksi kuoli yhdellä iskulla. Voiko selitetään? Me justiin. Ai niin joo. Tässä muistin äsken vähän selostaa. Ja kohta alkaa kohde 3. Kohde 3, jossa on niinku... Me sinne kaikista vaikeimpaan, et uskalla. Eikö nyt alkaa kohde 3 tässä hetkessä, niinku pitäis... Niinku tässä... Niinku... Kuten näette. Wow, nehän kuoli helpolla. Niinpä. Helppo tyyppi. Ja nyt alkaa kohde 4, kun me ottamaan lisää vähän niinku... Kohde 4 on täällä. No niin, kohde 4 on tässä. No, ani joo, taas pitää aina selostaa vähän. En ymmärrä yhtä juttua aina tässä pelissä, että miksi mä en selosta ikinä. Sen mä haluan vähän tietää, mutta ei sen minua vähän haittaa. Nyt alkaa kohde 5 on tässä, kohde 6, kohde 7. Mä menen kohde 7 nyt tähän suoraan. Tässä hetkessä. Koska sä et uskalla mennä siihen. Hei, tässä pystyy vaan kuvaamaan 3 minuuttia.